Moi! Mä oon nyt tällainen toimiston suihkussa ja mä just pyörän töihin. Kuvitellaan, nyt on tammikuu. Mä katson ikkunasta ulos, siellä on pilkkopimeetä, siellä on -15 astetta pakkasta. Yöllä on satanut 10 senttiä uutta lunta. Mun ensimmäinen ajatus on, että tonne mä en ainakaan mene. Mut mun täytyy vaan päästä siitä olosta yli ja lähteä sinne ulos. Mä taistelen läpi niiden lumikinasten, läpi sen pimeyden, läpi sen kylmyyden. Jos on suojakeli, niin sitä märkää rapaa lentää joka paikkaan. Mä ajaan tunnin joka aamu, mut sitten kun mä pääsen perille, se on uskomaton fiilis. Joka aamu sä oot sun oman elämäsi sankari. Joka ikinen sun aamu lähtee liikkeelle siitä, että sä voitat itses. En voi kuvitella mitään parempaa starttia siihen päivään. Kun mä pääsen mun työpöydän ääreen, niin mulla on ihan valtavasti energiaa. Mun tekee mieli vaan huutaa. Что-то отключилось. Списание. Пока можем о другом поговорить.